Viime vuonna alkanut Suomen Urheiluliiton määrättyjen sponsoreiden ja sitten tällaisten kovien urheiluseurojen, niin kuin Tampereen Pyrinnön esimerkiksi, yhteissysteemi, jossa jaetaan silkkaa rahaa aika reilusti, niin että tämän yhteiskilpailun voittaja sekä miesten että naisten sarjassa tulee saamaan 30 000 markkaa, kakkonen 20 000 markkaa ja kolmas 10 000 markkaa. Lisäksi määrättyjen tulosbonusten mukaan vielä jaetaan ylimääräisiä rahoja. Miesten sarjassa se raja on ehkä sen verran kovempi, että siellä tuo tulosbonus antaa 3000 markkaa ja naisten systeemissä 2000 markkaa. Mutta palataan noihin tarkemmin sitten, kun katsotaan tätä moukarihommaa. Sinne astuu kova ruotsalaisheittäjä Kjell Bystedt. Hän on Ruotsin ennätysmies ja tällä hetkellä hänen parhaansa ensimmältä kierrokselta 73.40. Sitten on Jack Armour USA:n tuollainen 47 sekunnin juoksija ja sitten siellä keskellä on Pinomäen Ari. Jack Armour, tämä tummapintainen poika, se on näköjään ratoja vaihdettu. Hän on sitten tietysti tämä ulkoradan mies. Ja katsotaan, miten Ari, joka ei onnistunut kovin hyvin tuolla Grand Prix-kisassa tonnivitosella, tämän homman hoitaa. Jää kolmanneksi. Jack Armour on paras. Ja Ari Pinomäki, Lempäälän kisanpoika, oli kakkonen. Ari kokeilee välillä tässä irrotella vähän tällaisella lyhyemmälläkin matkalla. En tiedä mistä johtuu, että 1500 metriä ei ole kulkenut tällä kaudella oikein hyvin. Epävirallinen voittoaika tässä juoksussa Jack Armourilla 47.72. Näin jenkkipoika maalissa voittajana ja yllättäen Ari Pinomäki, Lempäälän poika, no hän nyt on oikeastaan 400 metrin spesialisti, voittaa tuossa Suhosen Ari. Arilla on ne 800 kulkenut tänä kesänä hienosti. Se nähtiin maailmankisoissa, nähtiin Kalevan kisoissa sinne 1.45 pintaan ja hän voitti kovan neuvostoliittolaisen tuolla maailmankisoissa. Juoksi silloin ennätyksessä 1.45.15. Ja sitten renkaaseen Ture Gustafsson. Heitetään viidettä heittokierrosta ja tasaista on pojan sarja. Ensimmäinen vähän noin verrytellen. Verryttelyousut jalassa 72 ja risaita sitten tuonne 74,5 metrin pintaan tasaisesti. Ture Gustafsson. Stadionilla tulee kova kisa meidän ja Ruotsin moukarimiesten kesken. Ruotsi on saanut koulutettu ja valmennettua kaksi kohtalaisen kovaa moukarimiestä. Gustafsson ja Bystedt, ja molemmilla on ollut Ruotsin ennätys ja näin lähtee vasurin pyörähdykset ja sitten verkkoon, suojahäkkiin. Siinä nähdään, kuinka tarpeellinen vehe tuo suojahäkki on. Siitä huolimatta valitettavasti onnettomuuksia on sattunut, jopa erittäin pahoja pari vuotta sitten Puolassa ja Yhdysvalloissa, jopa kuolemaan johtaneita onnettomuuksia tässä lajissa. Välillä seiväshyppyyn, siellä on aika reippaasti nostettu rimaa. Nyt se on 5.46 ja tämä mies on Yhdysvaltain Ricky Wright. Yrittää toisen kerran 5.46. Se on tällaiset senttimäärät sen takia, että siellä muutamat hyppäjät yrittää omia ennätyksiään. Ennätys on 5.45 ja sitten on nostettu 5.46 ja Ricky Wright pudotti toisen kerran tästä korkeudesta. Edellisen korkeuden 5.33 hän meni toisella. Ja sitten Harri. Näyttöjä tarvitaan. Harri on tuloksella 75.04 neljännellä tilalla. Kaksi ruotsalaista edellä ja Juha. Riuska repäisy ja sinne 73.4 metrin nurkille menee. Aina hiukan hämää tuo keihäänheiton viiva, mutta ei anneta sen hämältä. Jack Armourin tarkka voittoaika 400 metrin juoksussa A-finaalissa. Kolmen miehen kisassa oli 47.75. Sitten Viitasalon Esa, Karjoen tapparamies, kolmiloikka paikalla. Noin, sinne 16 metrin nurkille, mutta yliastuttu ja kruksi papereihin. Pojathan kävivät Kalevan kisoissa hyvän kotimaisen kolmiloikkakilpailun. Viitasalolla ei ole nyt tulosta vielä tällä kertaa ollenkaan. Siellä hypätään toista kierrosta ja molemmat heitot, hypyt ovat menneet yliastutuiksi. Tuossakin tuollainen 16 metrin leiskautus, mutta vahvasti muovailuvahalankun päältä. Ihan noin tästä linjasta katsottuna 16.30 hyppy, mutta yliastuttu. Ja jälleen seiväspaikalle, kolmatta yrityskierrosta jo 5.46.
Ja tämä on Holttisen Jari. Hämeenlinnan kisamies. 5.33 meni toisella yli ja Jari on hypännyt 5.45. Ja nyt olisi ennätys kysymyksessä 5.46 ja sentti ennätykseen lisää. Toivotaan miehelle onnea ja menestystä, mutta ei. Limbo siitä tulee, Huhti poissa ja ei uskaltanut mies lähteä viemään tuota heittoa ylös. Janne Ronkainen, kuulantyöntö on myöskin käynnissä. Sielläkään ei ole monta kilpailijaa mukana. Ainoastaan 4 työntäjää ja Jannen paras on ensimmäistä työntökierrokselta 18.28. Sitten on yliastuttuja sen jälkeen. Ja katsotaan, miten nyt menee. Sinne 18 metrin alle ja yliastuttu. Siellä on muuten Yrjölä Matti mitan päässä. Suomen kaikkien aikojen toiseksi paras kuulamies. Mattihan siellä on. Stolberin Reijollahan on Suomen ennätys ja Matti on työntänyt muistaakseni 20.84. Eli oli ihan väärässä. Se on kautta aikojen toiseksi paras suomalaisen miehen kuula tulos. Sitten Juha, olympiavoittaja. Olympiavoitto on aina olympiavoitto, sitä hiukan vähätellään Los Angelesin voittoa, kun sieltä Itä-Euroopan kovat heittäjät puuttuivat, mutta olympiavoittaja Juha Tiainen, jolta vielä Soulin näyttö puuttuu. Hiukan epätasaista sarjaa, muun muassa ensimmäisessä heitossa Juha horjahti aika pahasti jo vetovaiheessa. Juhalla on ollut aika pitkään noita ongelmia tuon vetovaiheen tasapainonsa kanssa. 75-22 ja sillä hän on ruotsalaisten jälkeen kolmannella tilalla. Hän on muistaakseni kolmas länsimaalainen heittäjä, joka on saanut yli 80 metriä. 2 länsisaksalaista ennen häntä ja sitten kolmantena Länsi-Euroopan maan heittäjänä Juha on heittänyt yli 80 metriä. Nyt menee tuonne 73 metriin. Ei paranna. Siinä Juhan viskaisu uudelleen. Ensimmäinen, toinen, kolmas, 4 pyörähdyksellä. Heittäjä. Niin kuin siinä näitte, niin tuota horjumista tuossa vetovaiheessa Juhalla on. Ja sitten katsotaan, miten Ricky Wrightin käy. Hänellä kolmas yritys 5.46 ja pudottaa. Ja jenkkipojan, joka on hypännyt 5,5 metriä tulos Tampereen Ratinan kisoissa, on 5.33. ...73-26 Juhan viidennen heiton pituus, eikä pysty parantamaan. Ruotsalaispojilla edelleen sitkeästi kaksoisjohto. Kuten sanottu, maanantaina on viimeinen valintatilaisuus sitten tuonne Souliin. Viimeisen kerran täydentää Soulin joukkue. Välillä kolmiloikkapaikalta hyppäjänä oli Ari Kettunen, Pihtiputaan urheilijoiden poika. Kolmiloikka täydyttää käydä ihan kotimaisin voimin. Olin katsomassa, että siellä ei ole yhtään. Ja on siellä, jos on mukana, ja onkin Marjuk Al-Joha, Kuwaitin hyppää, joka ensimmäisellä hyppäsi 15.70. Pasi Heikkilä, Tampereen oma poika, 5. heittokierros on menossa. Ja hiukan alle 70. Pasi on heittänyt tässä kilpailussa parhaallaan 72.06. Kyllä, se on tuolta toiselta heittokierrokselta. Sen jälkeen sitten yliastumisia. Ja nyt sitten pingotetaan mittanauha. Pasi on viidentenä tällä hetkellä. Sitten kolmiloikkaa. Ja hyppyvuorossa on Timo Utriainen, Oulun Pyrinön poika. Hän on maamme parhaita kolmiloikkaaja tämä Oulun mies, mutta läpijuoksuksi menee, eikä hyvin ole hänenkään kilpailussa alkanut. Ensimmäinen oli yhtä huono. Se oli yliastuttu, askel ei sopinut alkuunkaan ja nyt meni suorastaan läpijuoksuksi. Sitten tämä on se mies, joka antoi näytön silloin, kun olympiakomitea kokoontui toisen kerran ja oli jo valinnut miehiä Souliin. Hän antoikin vahvan näytön. Hyppäsi uuden Suomen ennätyksen seipäässä 5.67 Nokialla Asko Peltoniemi Valkeakosken hakaa. Mutta välillä otetaan nauhalta,
eikä nauhalta, vaan Jannehan sinne tulee renkaaseen juuri tällä hetkellä suorassa lähetyksessä. Janne Ronkainen. Hänen ennätyksensä on 20,5 metriä ihan tarkalleen ja tällä hetkellä Jannella on listoilla tulos 18,28 ja sitten pelkkiä viivoja. Käynnissä on siellä jo, siellä on viimeinen työntökierros menossa, kuudes työntökierros Janne Ronkainen. Mutta jotenkin on puhti poissa ja yliastuttu. Sitten moukarihäkkiin Kjell Bystedt. 76-16 edellisellä heitolla, jonka me näimme. Ja kelpo Ruotsin ennätysmies johtaa moukarikilpailua. Ja sinne 75 metrin lähelle paiskelee Bystedt. Seipääseni Asko, Peltoniemi, Suomen ennätysmies. Mutta Askollakin on jotenkin puhti poissa. Limbo tuli tuosta yrityksestä. En tiedä mikä on vikana, kun ei oikein kulje. Ja sitten kokoontuvat starttipaikalle 3000 metrin juoksijat. Se on myöskin eliittikilpailulaji, vaikka vähän harvemmin juostava, mutta kuitenkin. Ja siellähän on tunnettuja nimiä mukana ja on siellä Vainion Martista lähtien ja myöskin kansainvälistä väriä jonkun verran joukossa. Siellä on Turkista Nedet Ajac, juoksee numerolla 23. Katsotaan nyt noita parhaita nimiä. Martti Vainio, Ari Paunonen, Bill Kroon, Yhdysvallat, aika tunnettu tekijä, myöskin pitäisi olla mukana. Bystedtin heitto muuten 74-46, viidenneltä heittokierrokselta ei paranna, mutta Bystedt johtaa edelleen moukarikilpailua. Ja sitkeästi siellä vain on Ruotsin pojilla kaksoisjohto. Ja näin käynnistyi 3000 metrin juoksu. Ja Henry Majander, entinen JK-mies, nykyään Laukaan urheilijoita ja niin, taitaa olla nykyään jo Saarien pullistuksessakin usein seuraa vaihtanut kaveri, lähtee jänikseksi Ulmalan Ristoon kakkosena. Ja Martin otsapantahan siellä vilkkuu myöskin. Tämä numero 28 on juuri mainitsemani Yhdysvaltain Bill Kroon. Ja Billillä onkin tämän porukan yksi kovimpia ennätyksiä. Hänen 3000 metrin ennätyksensä on 7.51. Martti on neljäntenä, sitten siinä oli numero 7, Ilkka Kotonen, Kouvolan urheilijoiden mies sitten seuraava. Majanderi Henry johdolla lähdetään taittamaan taivalta, sitten Ulmala, Bill Kroon, Martti Vainio ja Nedek Ajac. Ajacin ennätyskin on 7.53, joten tässä on aika mukavassa kyydissä suomalaispojat. Tosin siinä nyt sitten Majanderi Henryhän tätä hommaa vetelee. Katsotaan minkälaisella vauhdilla tässä lähdetään menemään, kunhan tuonne kilometriin ehditään. Henry Majander on pitkään ollut näissä juoksuhommissa mukana, enemmänkin 1500 metrin juoksia. Ulmala, jolla ei ihan ole kulkenut niin hyvin kuin olisi olettanut. St. Moritzissa ollaan vuoristoleirilläkin oltu, mutta ei ihan ole irronnut ainakaan vielä. Bill Kroon edelleen kolmantena, Martti neljäntenä. Marttihan ei lähtenyt Brysselin kympille. Sanoi, että näyttö annettiin Oslossa. 28.02 riittää, jos riittää, ja sillä siisti. Siinä miesten 400 metrin ARN tulokset ja Suosenaarin aika oli 48.24. Ei niin mitenkään ihan hirmuisen kova. Ja siellä taustalla mentiin seipässä yli 5.52 ja onko siellä Palolan Harri? On niin kaukana tuo hahmo, että ei näe. Kyllä, kyllä. Harri se taisi olla, joka siellä meni yli. Ja näin pyyhälletään 3000 metriä. Maalin kohdalla saamme kilometrin väliajan. Näemme, minkälaista vauhtia tässä Majander jäniksenä pitää. Ulmala kakkosena, Bill Kroon, Yhdysvallat on seuraava. Kilometrin väliaika on 2.37.90.
Ja tässä mennään sellaista 7.50 vauhtia. Ihan kunnon vauhtia pitää Majander. Oikein kunnon veto on päällä nyt. Suomen ennätys on siellä lähempänä 7.40. Lassen, Vireni Lassen ja Paunosenarin nimissä. Ja siihen nyt ei päästä, mutta jos 7.50 paikkeille päästään, niin se on ihan kelpo tulos. Ulmana edelleen kakkosena, Bill Krohn, 7.51 mies Yhdysvalloista kolmantena, Martti seuraavana, sitten Necik Ajac, Turkki 7.53 mies seuraavana. Ja Tore Gustafsson, muulta puolelta. Ja niin, Majander jätti leikin kesken ja nyt on Ulmalan vuoro sitten vetää ja hiukan näyttää niin kuin vauhti hiipuisi ja niin Martti meneekin johtoon. Nyt sinne on kärkikahinoihin tullut mukaan myöskin Harri Hänninen, numero 4. Martti Vainio, Risto Ulmala, Bill Krohn, Harri Hänninen. Kolmiloikassa hypätään kolmatta kierrosta ja siellä vauhtiradan päässä on Viitasalo. Se sanottakoon näin kuva ulkopuolelta, mutta sitten tuonne seiväsyppy ja Peltoniemi. Ja nyt oli kunnon hyppy, oikein tyylikäs hyppy, 5.52. Nyt alkaa irrota. Jotain hämminkiä noissa Peltoniemen hypyissä on tässä aikaisemmin ollut. Tore Gustafsson heitti moukaria kuudennella 75.74 ja paransi sittenkin hiukan, mutta on edelleen kakkostilalla. Esa Viitasalo kolmiloikkaa, kolmatta hyppykierrosta hypätään. Ja nyt tuli tulos sinne 16 metrin tuntumaan. Harri moukarissa. Nopeasti tapahtumat vaihtuvat ja nyt oli pitkännäköinen heitto. Ja Peltoniemen Asko hidastetussa. Ja tällä hypyllä siirtyy seiväskilpailun johtoon. Ensimmäisessä hypyissä vaikeuksia, mutta nyt alkaa Suomen ennätysmies löytää oikean hyppyrytmin ja niin ylittyy 5.52 komeasti. 3000 metrin kilpailu etenee Vainion Martti johdolla, ellei sieltä Harri Hänninen sitten keltapaita pyyhällä ohi. Saarijärven miehet vetävät, kaksi kierrosta on jäljellä maalin kohdalla juuri nyt. Martti, sitten Hänninen, Ulmala, Bill Krohn ja Turkin poika Ajac. 75.88 heitti Harri. Ja siirtyi kakkostilalle. Sitten lisää kolmiloikkaajia ja tämä on Rokalan Markku. Kenttäurheilijoiden mies, joka ensimmäisellä tai toisella hyppäsi 15.03. Aika vaatimattomasti vielä, mutta eiköhän se siitä lähde. Katsotaanpa, kuka siellä kolmiloikassa on tähän mennessä pisimmälle hypännyt. Imatran urheilijan Timo Keronen on hypännyt 15.86 ja myöskin Lapin Lukon Heikki Herva saman tuloksen. Yhtään 16 metrin pomppua siellä ei ole vielä nähty. Samaan aikaan sitten 3000 metrillä alkaa tapahtua ja tapahtuu yllättäviä. Martti putoaa vauhdista. Hänninen, Ulmala ja sitten Bill Krohn, Yhdysvaltain mies, ja hänelläkin on vaikeuksia. Ja kello kilkattaa, viimeinen kierros. Ja siitä kun pyyhälletään sellainen minuutin kierros, niin siinähän päästään 7.55 pintaan. Hänninen, Ulmala, Bill Krohn, sitten on Martti pudonnut jo oikein reippaasti. Ja näyttää siltä, että jenkkipojankin askel on sellainen, että ei taida kamppailla tämän kisan voitosta. Ulmala pidentää askelta takasuoran puolivälissä ja painaa Harri Hännisen ohi. Hännisen ennätys on 7.54.56 tällä 3000 metrillä. Ulmala on juossut 7.49.89. Ja näyttää, että Risto Ulmalan lennokas askel vie hänet voittoon tässä 3000 metrin kisassa. Ja pistepussi rapisee hyvästä ajastakin. Melkoinen määrä pisteitä eliittikisassa, jossa lasketaan kolmen parhaan eri kilpailussa saavutetun tuloksen mukaan pisteitä. 7.53.15. Harri Hänninen kakkonen, Bill Krohn oli kolmas ja Turkin poika seuraavana ja Martti jätettiin, Martti Vainio peräti viidenneksi. Siinä vielä loppusuoraan rutistus, mitään kirikamppailua ei synny. Risto Ulmala ratkaisi pelin jo tuolla 200 metrin starttipaikan luona hyvällä nykäisyllä.
Juha Tiainen moukariringissä, kuudes heittokierros. Ja katsotaan, miten Juha heittää. Metrejä pitäisi tulla lisää nyt rutosti, mutta olipa raju veto tuonne suojaverkkoon. Siellä meinaa koko häkki hajota, oli se niin raju veto. Katsotaanpa vielä uudelleen, miten tuo heitto aukeaa väärään suuntaan. No se nyt ei tuosta näy, mutta häkkiin meni ja kruksi papereihin. Lutsulijat sitten jatkamme jälleen Tampereelta suoraa lähetystä. Riman korkeus seiväspaikalla on 5.60. Ollaan 7 sentin päässä Suomen ennätyksestä. Siinä numerot ja Asko Peltoniemi menee vauhdittoradan päähän. Seiväsipäjät ovat kehuneet tätä Tampereen hyppypaikkaa erinomaiseksi, mutta tämä on myöskin ollut aika paha paikka Askolle. Hän loukkasi nilkkansa viime kesänä erittäin pahasti kurjissa olosuhteissa käydyssä Suomi-Norja maaottelussa, ja siinä meni melkein koko kausi pipariksi. Asko keskittyy kaikessa rauhassa ensimmäisen yrityksen 5.60, ja niinpä me otammekin tähän väliin Chelbyst. Katsotaan nyt kuitenkin vielä tuo Bystetin tulos. Ennen kuin Asko Peltoniemi lähtee liikkeelle, ensimmäinen yritys 5.60. 73.12 oli moukaritulos kuudennelta heittokierrokselta. Kauan se kesti tuo Kalliomäen Antin Suomen ennätys. Hypätty Raahessa 1980, 5.66, ja tämä mies se sitten rikkoi Nokialla. Sentti lisää. Ja kaksi seiväsmiestä on tietysti niin sanotusti kärkyllä souliin. Asko Peltoniemi ja Harri Palola, joka myöskin on vielä kilpailussa mukana. Molemmilla on siis 5.60 tältä kesältä reilusti voitettu kanta. Pitkään nyt saa siellä Peltoniemi keskittyä. En tiedä, onko siellä ollenkaan kellosysteemi käytössä, vai annetaanko pojille ylimääräistä keskittymisaikaa. Mukana on siellä muuten taustalla, juuri hiippailee siellä numero 11, Miiro Zalar, Pohjolan ennätysmies, 5.70. Ja niin, Asko lähtee liikkeelle. Ensimmäinen yritys, 5.60. Ei. Tuollaisia hyppyjä tuli tuolla aloituskorkeuksistakin useita. En tiedä, mikä nyt on vikana, kun ei Valkeakosken miehellä oikein irtoa. Ei uskalla edes vetää tuonne, taivuttaa riman päälle. Siinä kuulantyönnön tulokset. Se oli aika lailla tynkä kilpailu. Vain 4 työntiä mukana, ja Ronkaisen Janne oli paras. 18.28. Torniainen kakkonen, 17.54. Abdullah Soror, 17.39. Ja Abdullah Sororin kotimaa on Kuwait. Seuraava heittola, joka siellä on sitten alkamassa, on mielenkiintoinen keihäskilpailu, miesten A-kilpailu. Täällä on kaksikin keihäskilpailua, mutta sitten tuolla meidän lähetyksemme ulkopuolella on se B-kilpailu. Ja nyt sain käteeni myöskin 3000 metrin viralliset tulokset, ja sieltä Risto Ulmalan Saarven pullistuksen miehen voittoaika. Virallinen aika on 7.53.16. Kakkonen Harri Hänninen, Pakilan veto, 7.54.82. Kolmas Bill Krohn, USA, 7.57.20. Neljäs Necek Ajac, Turkki, 7.58.92. Viides Martti Vainio, 8.01.85. Ja kuudes John Singler, USA, 8.06.79. Siinä moukarin lopputulokset, ja Harri nousi hyvän kuudennen heittonsa ansiosta toiseksi ja ohitti Tuure Gustafssonin, mutta tämä tietää melko jännittäviä asetelmia moukarikilpailuun Suomi-Ruotsi-maaottelua ajatellen.
Ruotsin kolmas edustaja ehkä maaottelussa on sitten Sven Jönsson tai Fred Schumacher. Uskoisin, että Sven Jönsson. Tämä nähtävästi oli jonkunnäköinen maaottelukarsinta myöskin. Miro Zalar, tummaksi, ruskeaksi paahtunut. Ruotsalainen, jonka alkuperäinen kotimaa on kuitenkin Jugoslavia, ja hänen oikea etunimensä, on se jostain paperista, näin nyt on Kasimir, mutta Miroksi häntä kutsutaan sekä toimitsijapiireissä, että myöskin tässä on Miro-nimi. Kasimir Miro Zalar, hän omistaa Pohjolan ennätyksen ainakin vielä toistaiseksi. Seiväsypyssä se ennätys on 5.70. Ei pidä Miirokaan mitään kovin suurta kiirettä. Ja hänkään ei vielä ole olympianäyttöä antanut. Ja nähtävästi hän kilpaili useammassakin eliittikisassa Suomessa. Ja siinä on sitten se mies, joka oikeastaan voisi sanoa, että on Suomen olympiatoivo, mutta ei kasvateta tälle urheilijamiehelle liian kovia paineita. Lapuan yläasteen ja lukion liikunnan lehtori Tapio Korjus. Aivan huippuvarma kaveri koko kesän. Aivan huippuvarma. 85-18 hän heitti Suomi-Norja maaottelussa, joka käytiin Norjassa tässä alkukesästä. Suomihan on valinnut jo, tai olympiakomitea on valinnut jo. Tuliko se Lappeelle vai miten tuli? Kärki edellä se tulee. Miro Zalar, 5.60. Ensimmäinen yritys. Kaksi vuotta sitten tämä Zalar hyppäsi 5.70, mutta ei onnistu. Limbo. Ei täällä tuulikaan pitäisi olla haittaamassa, koska täällä on melkein liput makaavat lipputankoja vasten, on niin tyyni keli. Siinä Kuulantyönön palkintojen jako, ja siellähän on Kalervo Kummola, entinen jääkiekkopomo, jakamassa palkintoja. Janne Ronkainen keskimmäisellä korokkeella, mutta paljon jäi mies parhaistaan, kun on kuula lentänyt parhaimmillaan 20-50, eli kolmanneksi pisimmän suomalaiskaari. Ja Kuwaitin mies on tämä tummahipiäinen poika siinä kolmospallilla. Korjus jatkaa verryttelyään. Olen seurannut aika paljon tämän Tapion heittoja tänä kesänä ja myöskin nauhalta niitä katsellut. En ole mikään aivan keihäheiton huippuasiantuntija, mutta voin sanoa, että aivan erinomainen rentous hänen heitoissaan on moniin muihin suomalaisiin ja myöskin ulkomaisiin heittäjiin verrattuna. Seurataanpa sitten, kun kilpailu alkaa. Pistäkääpä merkille tuo rentous hänen heitossaan ja sitten terävä piiskan sivallus. Harri Palola. Hän on toinen mies, joka on kärkyllä Souliin. Asko Peltoniemen ohella. 5.60 on riman korkeus ja tämä Ylivieskan poika, toinen heittäjä, nuorten MM-kisoissakin käynyt, Sudburyssa Kanadassa käynyt Kimmo Kinnunen. Kuuluu nuorten sarjassakin maailman 10 parhaan keihäsmiehen joukkoon. Ja siinähän on sähinää niin kuin Jormalla aikoinaan. Ja nyt tulee kunnon keihäskaari. Sehän on lähellä 80 metriä. Sillä tavalla. Kyllä on Jorman näköinen poika, on tosiaan. Siitä komea hyppy noihin ristiaskeliin ja sitten tulee raju veto, noin. Ja kunnon keihäskaari. 77-80 miehen ennätys ja katsotaan mitä nyt tulee. Keihäheitto alkaa varsin mukavasti, näin sitä pitää. Saadaan hiukan sähinää näihin eliittikisoihin. Kinnusen lukemia odotetaan tuohon tauluun. Tulisi nyt sitten 78,
83, jota se ei kylläkään voi olla. No juu, tuota odotin. Nimittäin keihässähän mitataan parillisille sentteillä, kun se on 83, se pyöristetään alaspäin. 78-82, kyllä Tampereen pyrinnön toimitsija sen osasivat, mutta siellä sattui pieni lipsaus. 78-82 ja metrillä ja kahdella sentillä parantaa Kimmo Kinnunen henkilökohtaista ennätystään heti ensimmäisellä repäisyllä. Sitten vahva jenkki Mike Barnett, ennätys 82-02. Peltoniemi, 5-60, toinen yritys, taivutus ja lähellä. Hiukan loppui vauhti kesken ja Asko on harmissaan. Mike Barnett, ennätys 82-02. Ja sinne 77 metriin putoaa Barnettin lennättämä keihäs. Siinä vielä Barnettin heitto uudelleen hidastettuna. Piti oikein ruveta tutkimaan, että onko Barnett Yhdysvaltain olympiajoukkueessa, joka valitaan sillä ankaralla kolme parasta ja sillä sipuli. Ei ole. Nimittäin jenkkejä edustavat Soulissa Dave Stevens, Brian Crozier, aika tuntemattomia keppimiehiä ja tietysti sitten meille suomalaisille hyvinkin tuttu Tom Petrano. 76-54 Barnett ja kakkostila. Miiro Zalar valmistautuu sitten seiväshypyssä, kun samanaikaisesti näemme 3000 metrin lopputulokset. Risto Ulmalan voittoaika 7.53.16 jäi 4 sekuntia omasta ennätyksestä. Harri Hänninen 7.54.82, Bill Krohn oli kolmas, Nedek Ajac neljäs ja Vainion Martti vaatimattomalla ajalla jätettiin peräti viidenneksi 8.01.85. Asta Hovi Kuulassa, siellä on toinen työntökierros menossa ja taisi jäädä mainitsematta se Astan työntö, jonka näimme. Se oli jämpti 18 metriä. Varsin hyvä tulos ja Astakin on, luulisin ainakin, että Suomen Urheiluliitto lajiliittona esittää Astaa olympiakisoihin. Olettaisin näin. Hän on täysin ylivoimainen suomalaisista Kuulan työntäjistä ja nyt tuli pitkännäköinen työntö samaan aikaan, kun Zalar yrittää toista kertaa 5.60, mutta pudottaa puhti poissa. Ei onnistu. Ja mies on harmissaan, en tiedä mitä hän siellä jupisee. Tai se satuttaa hiukan jalkaansa. Sitten kolmiloikka paikalle. Ja hyppyvuorossa on Heikki Herva. Napin lukomies. Johtoon on siirtynyt Timo Keronen, Imatran urheilijoiden hyppääjä, 15.90. Lähelle 16 metriä, mutta kuitenkin alle hyppäsi Heikki Herva, jonka paras on neljänneltä, ei vaan ensimmäiseltä hyppykierroksesta 15.86, ja sillä hän on kakkostilalla. Sitten toinen jenkkipoika, hän on Greg Christianson, miehen ennätys on 79.42. Siitä lähtee Christiansonin repäisy ja kantaa tuonne 72 metriin sektorin sisälle ja valkoinen lippu nousi, heitto mitataan. Veto aukeaa oikealle ja keihäs karttaa lähelle oikeanpuolista sektorilinjaa. Sitten 100 metrin AR-naisten kilpailu on siellä alkamassa. Ja sitten otetaan Korjuksen Tapiota välillä. Ja Tapion avausheitto. Katsotaan, miten meidän kova olympiaehdokkaamme, suorastaan voi sanoa mitaliehdokas, ensimmäisessä heitossaan onnistuu. Tapio Korjus, joka on heittänyt tällä uudella keihäsmaalilla, siis Suomen ennätyksen, Suomi-Norja maaottelussa tuo tapahtui.
Tapio Korjus, ensimmäinen heitto. Ja sinne 80 metrin viivalle, aivan lähelle 80 metriä meni tuo avausheitto, kun Kimmo Kinnunen johtaa tuloksella 78-82. Katsokaa tuota rentoutta, mikä tuossa heitossa on. Ja raju veto, lehtori Korjus Lapualta. Vehkalahden miehiä tämä Korjus muistaakseni alun perin on. Ja naisten satanen. Sisäradalla Margaretta Honkaharju, Kälviän Tarmo, Marjo Salimäki, Seinäjoki, Sisko Hanhijoki, Vesano Urheilija, Tarja Leveilahti, Valkeakosken Aka, Ringa, Ropo, Lauttakylän Luja, Marjo Liminka, Jyväskylän kenttäurheilijat. Radalta kaksi lukien. Ja Sisko Hanhijoki radalla 79-60 oli Korjuksen avausveto. Ja katsotaan, miten tässä tullaan näyttää siltä, että Sisko Hanhijoki on voimakkain. Seuraa myöskin Ringa Ropoa. Ja Ringa ottaa kakkostilan. 11-66 oli Sisko Hanhijoen kaksinkertaisen Suomen mestarin voittoaika. Siskohan on kolme kertaa voittanut tuplat Kalevan kisoissa Suomen mestaruuskilpailussa. Sieltä kuudelta radalta Ringa Ropo rutistaa kakkoseksi tässä kilpailussa, mutta aivan ylivoimainen on Sisko Hanhijoki. Tarja Leveelahti, juniorijuoksija, 200 metrin suomenennätystyttö, juniorisarjassa oli kolmas. Tarja on Valkeakosken tyttöjä. Kolmiloikasta ja 5.60 on riman korkeus. Toinen yritys, Harri Palola. Tuossa oli hiukan harppomista ennen ryntäystä kuopalle ja reilunlainen pudotus. Yksi yritys on Harrilla vielä jäljellä. Ja sääret pudottavat riman alas. Keihässä siis edelleen johtotulos, Tapio Korjuksen kiskaisu 79-60, kakkosena Kimmo Kinnunen 78-82, henkilökohtainen ennätys. Kolmantena tällä hetkellä Yhdysvaltain Mike Barnett 76-54, kun heittovuorossa on Mikko Anttonen, jonka ennätys on 76-80. Hyvä keihäsmies hänkin. Korkea kaari ja sinne 75 metrin tuntumaan. Suomen ennätysmies seiväspaikalla, Asko Peltoniemi, kolmas ratkaiseva yritys. Sisko Hanhijoen virallinenkin voittoaika oli tuo 11.66 satasella. Ringa Ropo juoksi 11.99 ja Tarja Leveelahti 12.06. Margaretta Honkaharju oli neljäs, 12.08, ja sitten olikin jo isompi ero Marjo Liminka, 12.36. Miten Kimmo Kinnunen toisella heittokierroksella. Nyt ei näytä niin hyvältä kaarelta, eikä olekaan. 75 metriä kuitenkin. Ei onnistu Suomen ennätysmies. Kolmas pudotus 5.60 ja niin tulokseksi jää tällä kertaa 5.52. Tuollainen 500 metrin juoksu rullaa nyt Ratina stadionilla. 400 metrin väliaika oli 59 sekuntia. Ja hiukan toista kierrosta on nyt juostu. 1500 starttihan on tuolla takasuoran alussa. Ja nyt on juostu tuollainen puolen kilometrin verran. Ja kärjessä tällä hetkellä juoksee numero 2. Tim Simpson, Yhdysvallat, miehen ennätys 3.39.40. Toisena Tseki Öztürk, Turkin ennätysmies. Ja Turkin pojalla on niin kova aika kuin 3.38.01. Sitten tuttu mies nousussa Mika Maaskola, jolla Kalevan kisossa meni tosi kurjasti. Molemmilla sekä puolimailla että maililla hän oli kuudes. Maaskola nousee kakkoseksi, tämä juniorien Euroopan mestari muutaman vuoden takaa DDR:ssä käydyistä kisoista.
ja kohta tullaan 800 metrin kohtaan. 1.56.7, ihan reipasta vauhtiahan tässä vedetään. Ja Palola seiväspaikalla, kolmas yritys 5.60 hänelläkin, mutta palaa takaisin. Alle 3.40 vauhtia revittävät 1500 metrin juoksijat tällä hetkellä. Ja kärjessä edelleen Tim Simpson, USA, vetää pientä eroa. Kolmantena juoksee numerolla 1 Charles Marsala, Yhdysvallat. Hänellä on kova ennätys, 3.37.50. No, kova ja kova. Tässä porukassa ainakin kova. On siellä myöskin tuo kuuluisa jänisjuoksija James Mays Texasin paita päällään tutusti. Ja kello soittaa, alkaa viimeinen kierros, 400 metriä matkaa maaliin. Kärjessä edelleen Tim Simpson, USA. Kakkospaikalle nousee Jonny Danielsson, Ruotsi. Ja Palola kolmas yritys, 5.60. Ei onnistu. Ja niin Palolankin tulos tänään on 5.52. 300 metriä on matkaa maaliin ja Jonny Danielsson siirtyy kärkeen. Charles Marsala, USA, on toisena. Ja näyttää siltä, että siellä hyytyi myöskin Mika Maaskola tosi pahasti ja katsotaan, miten tässä oikein käy. Kolmantena tällä hetkellä kammoittelee siellä Valkosen Matti ja Matti on ainoa, joka suomalaisedustajista pystyy pistämään hanttiin näille ulkomaalaisille, joista nousee kovan kirin Charles Marsala, 3.37,5 mies, ja nouseeko Matti sieltä kakkoseksi? Ei pysty nousemaan. Kakkostilan pitää Jonny Danielsson, Charles Marsala voittajana maalissa, noin, ja kakkoseksi tuli Jonny Danielsson, kolmanneksi mukavasti Matti Valkonen. Korjus keihäspaikalla. Tapion johtotulos ensimmäistä kierroksesta 79-60, kakkosena Kimmo Kinnunen 78-82. Ja kolmantena edelleen Mike Barnett, hän paransi toisellaan, heitti 77-14. Tapio on heittänyt kisassa kuin kisassa yli 80 metriä ja sellainen 80 metrin repäisy kun tässä tulisi, niin hän siirtyy sitten koko tämä eliittikisa johtoon, jossa lasketaan kolmen eri kilpailun parhaan tuloksen antamat pisteet. Ja sehän tietäisi tuollaista mukavaa 30 000 markkaa sitten Lohjalla. No nyt tuli kunnon kaari. Kyllä on mahtavassa kunnossa Lehtori Korjus, se täytyy sanoa. Katsokaapa tuota rentoa meininkiä. Siinä on varmuutta ja hieno tekniikka. Käsi suoraksi ja sitten alkoi repäisy. Ja saatto askel, noin. Ja keihäs lentää yli 80 metriä, 81-76. Ja Korjus nousee yhteispisteessä eliittikisan johtoon. Hän on vain kahdessa eliittikisassa aikaisemmin vieraillut tänä kesänä. Ja hänellä on sellainen pistemäärä, että nyt ilman muuta tuo tietää sitä, että Korjuksen tapsa on nyt vahvimmin kiinni siinä 30 000 markan stipendissä. Ja tuo oli myöskin sellainen kaari, että hän ylitti reippaasti sen 1050 pistettä ja siitäkin tuli ylimääräinen 3000 markkaa. Sitten hän maailmanennätyksestä ja Euroopan ennätyksestä, Suomen ennätyksestä annetaan erikseen rahaa. Maailmanennätys on 10 000 markkaa, Euroopan ennätys muistaakseni 60 000, vai oliko se 8000 markkaa ja sitten Suomen ennätys 6000 markkaa. Keihäskisa jatkuu ja nyt on Reira Lorentzien heittovuorossa. Hän on Norjan ennätysmies tällä uudella keihäsmallilla, mutta heittää alle 70 metriä. Reidar on heittänyt 80.06. Mitta ottaa kuitenkin tuon heittonsa. Iitin Pyrinen tyttö on nyt hyppyvuorossa ja Minnan Kaisa Savola. Niin. Kaisa Savola, aivan oikein, anteeksi. Kyllä, pitää paikkansa. Kaisa Savola on hyppyvuorossa ja 176 riman korkeus. Ja tämä taitaa olla jo Kaisan kolmas yritys tästä korkeudesta. Nimekkäimpänä mukana Marita Pakarinen, Lahden Kaleva. Maritan ennätys on 188 senttiä. Kaisa Savola on tämä tunnistusvirhe. Mutta pudotus. Seuraava juoksulaji on sitten naisten 3000 metrin kilpailu.
Ja sitten kuvaitimies kolmiloikassa. Tämä on mielenkiintoinen tuttavuus, tämä kuvaitinpoika. Al-Juha on miehen nimi, 15.77 on hypännyt tässä kilpailussa. Ja hyppää yli 16 metriä. Sillä tavalla. Kuvaitinmies. Minulla nyt ei tässä ole lista, että mikä on kuvaitin ennätys, eikä sitäkään tarina ihan kerro, mutta katsotaanpa mitä nyt tulee. Komea väliloikka ja hieno viimeinen kahden käden rytmitys, 16 metriä tasan. Sillä tavalla. Sentillä Sallisen Tuomaksen ohi. Ja onko tässä enää, on siinä muutama hyppäjä enää jäljellä, mutta taitaa olla niin, että kuvaitinmies vie kolmiloikkaa kilpailun voiton. Hyvä viimeinen kierros tuossa kolmiloikassa. Oikein mallikas. Ja 3000 metrin kilpailu siinä käynnistyy. Ja Karita Sunel, tyttö tuolta Kalevan kisoista ja viestikisoista, on kärjessä. Tikkasen Päivi on toisena. Ja sitten Kimmo Kinnunen. Kakkostilaa. Metrin ja 2 senttiä mies paransi henkilökohtaista ennätystään ensimmäisellä. Ja katsotaan, miten nyt sitten kulkee. 80 metriä, kun siitä sivalletaan. Kimmo näytti siinä tytöille, että en minä tällä keihällä sohi. Menkää ohi vain. Kyllä minä näin, että te olette sieltä tulossa. Ja nyt lähtee 80 metrinen ja Soulin matka olisi varma. Mutta ei. Keihäs laahaa heti alussa. Ottaa kovasti vastaan. Veto ei onnistunut ja yliastuttu. Sitten Marita Pakarinen. Tämä tyttö oli iloinen yllätys jo hallikisoissa ja saattoi antaa ymmärtää, että kun kesä tulee, niin hän on kova suomalainen korkeushyppäjä, niin onkin. 1,88 m on mennyt tänä kesänä ja sehän on parhaita suomalaisnaisen korkeushyppytuloksia, mitä kuuna päivänä on hypätty. Vehmaston Minna Suomen ennätyshän on 5 vuoden takaa 1,91 m. Ja Pakarisen Maritalla on yhdessä Vihannon Niinan kanssa ja Sari Karjalaisen kanssa tuo 1,88 m. Sitten taitaa olla Mike Barnett. Kyllä, Mike Barnett, Yhdysvaltain mies, repäisee 78 metrin kaaren. Ja ei se nyt taida ihan Kimmo Kinnuselle piisata, mutta parantaa kuitenkin tuota 76-54. Se on ilman muuta selvä. Mike Barnett ei kuulu Soulin olympiajoukkueeseen kuitenkaan. Ei selviytynyt 3 joukkoon niissä armottomissa Yhdysvaltain olympiakarsinnoissa, jotka tänä vuonna käytiin Indianapolisissa. 77-54, edelleen kolmantena. Ja naisten 3000 metrin juoksu etenee niin, että kohta tullaan kilometrin kohtaan. Ja kärjessä juoksee Karita Sunel. Tikkasen Päivi on siellä kakkosena ja Levelän Satu kolmantena. Tuttuja suomalaisia juoksia, tyttöjä kaikki. Ja sinne 3 minuuttiin, kun mentäisiin kilometrin kohtaan, niin hyvä on. Hannu Holopainen, 5. 73-74. Ja sinne lähelle 3 minuuttia mentiin ensimmäinen kilometri. Sellaista 9 minuutin vauhtia, kunhan jaksettaisiin tuota vauhtia ylläpitää. Niin hyvä tulee. Suomen ennätyskin tässä laissa on tehty. Se vanha olikin jo Rooman EM-vuodelta ja se oli peräti sellainen tulos, että sillä otettiin Euroopan mestaruus Stadion Olympicolla vuonna 1974. Ja Euroopan mestarina maaliin tuli silloin Niina Holme. Nuorella Satu Levelällä, joka oli opintomatkalla Stadion Olympicolla, hänkin viime kesän maailmanmestaruuskilpailussa siellä Helteessä. Hänellä alkaa olemaan seuraamisvaikeuksia. Holopainen 74-92 ja hänkin paransi tulostaan tuolla keihäspaikalla. 4 kierrosta maalin kohdalla naisilla jäljellä ja Karita Sunel pitää johtopaikkaa hallussaan. Tikkasen Päivi kuitenkin keveästi siellä kannassa. Päivihän antoi olympianäyttönsä, aika kovan näytön Oslon kympillä juosten siellä Suomen ennätyksen, mutta saa nähdä sitten riittääkö se olympiakomitean valitsijoille. Sitten tämä Pohjolan syntyperä oleva Christiansson. Kotimaa kuitenkin USA. Ja sinne 70 metrin huonommalle puolelle meni tuo heitto.
mutta Christiansen sen kuitenkin mittauttaa. Marita Pakarinen toisen kerran, riman korkeus on 1,80 m. Marita selvitti tuo 1,76 m. Ja vauhtirata on niin lyhyt, että sieltä nurmikon puolelta joudutaan hakemaan vauhtia. 1,88 m on siis mennyt tänä kesänä. Charles Marsalan virallinen voittoaika 1500 metrillä oli 3.41.13. Kakkosena Johnny Danielson, Ruotsi, 3.41.73. Kolmantena Matti Valkonen, 3.41.76. Aika mukava aika Matin. Tšeki Öztürk, Turkki, oli neljäs, 3.43.01. Christiansen sai 68.82 ja Marita meni yli, 1,80 m. Tuon Christiansonin ennätys on 79.42, joten mies on tässä kilpailussa jäänyt tuollaista 10 m henkilökohtaista ennätyksestä. Ja näin Marita. 1,80 m ja yli. 8 sentin päässä on kuitenkin vielä tytön ennätys. Ja nyt näyttää siltä tuolla keihäspaikalla, että Korjuksen Tapio jätti siellä heiton heittämättä. Näinköhän Tapio säästelee kättään ylihuomiseen Lahden eliittikisaan ja lopetti kisan tähän. Oli siitä nyt toivonut vielä näkevän. Ei myöskään Lorentzen ilmestynyt heittopaikalle. Mutta Tikkasen Päivi kiertää rataa ylhäisessä yksinäisyydessä ja on pudottanut jo muut. Keihään heitossa Mikko Anttonen. Mikon seuraa Joensuun Kataja ja hänen ennätyksensä 76.80 ja heitti pari metrin päähän ennätyksestään ensimmäisellä heittokierroksella. 74.62 tarkalleen. 5.59 oli 2000 metrin väliaika ja sehän lupailee alle 9 minuutin loppuaikaa naisten 3000 metrin kilpailussa, jossa Päivi Tikkanen on täysin suvereeni. Karita Sunel on keskeyttänyt ja toisena tällä hetkellä noin 100 metriä Päivistä jäljessä juoksee Alavuuden tyttö Satu Leveellä. No niin, alle 9 minuutin 3000 metriä. Se olisi erinomaisen hieno suoritus, mutta vielä on matkaa jäljellä, kun Päivi tulee maalin kohdalle, niin 2 kierrosta. Maailmankisoissaan tuo Suomen ennätys syntyi siinä Tuija Jousimaan rohkeassa juoksussa. Ja se vanha ennätys oli kyllä aika rikkoakin. Tuija oli siinä juoksussa 5.851.07. Ja Päivin ennätys on 9.02.04. Ja toivotaan nyt, että hän kolmantena naisjuoksijana alittaisi tuon 9 minuutin rajan. Ja niin, siitä lähtee viimeinen kierros käyntiin, niin tietysti siinä näytettiin 2 kierroksen laikkaa noille hitaammille. Ja nyt lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja 8 minuuttia tuli täyteen. Ja hyvinkö tässä Päivi nyt ehtii? Siinä ja siinä se on. Katsotaan. metriä kohta matkaa maaliin. Päivi on tosi ylivoimainen tässä juoksussa, nimittäin Satu Leveellä on lähes 0,5 kierrosta jäljessä. 8,5 minuuttia täyttyy ja matkaa maaliin 160 metriä. Päivin ennätys siis 9.02.04 ja Suomen ennätys 8.51.07 Tuija Jousimaan maailmankisossa juoksema aika. Ja näin tullaan loppusuoraan ja hieno aika tästä tulee ja 8.50 täyttyy. Suomen ennätys menee umpeen nyt, mutta loistoajan Päivi juoksee ja alittanee 9 minuuttia. 5.5. Hienoa. 8.56.49. Loistava suoritus. Kolmantena suomalaisnaisena Päivi Tikkanen alittaa 9 minuutin rajan 3000 metrin juoksussa Tampereen Ratinan eliittikisoissa. Erinomainen suoritus ja minä sanoisin kyllä, että siinä oli näyttöä kerrakseen. Kun Päivi kuitenkin sille 10 000 metrin juoksuun sitten keskittyy tosipaikan tulle. Oli hyvä näyttö. Marita Pakarinen.
Ja Marita on nyt korotuttanut rimaan 1,83 m. Hän on ainoana kilpailijattarina enää mukana. Voittaa korkeushypyn ensimmäinen yritys. Ei. Siitä oli hiukan puhti pois heti tuolta olkapäistä jo. Lavoista alkoi ottaa rimaa. Satu Levelä tuli kakkoseksi tuossa naisten kilpailussa, mutta tosi paljon Päiville hävinneenä. Mike Barnett, neljäs heittokierros, jenkkipoika, korkea kaari, keihäs korkealle ja nopeasti alas. Aivan miltei pysty suoraan, 72 metriä ja yliastuttu. Ei hyvä. Ja niin siinä kolmiloikassa kävi, että kyllä se kilpailu meni sille Kuwaitin miehelle. 16 metriä tasan. Tiukka kisahan se oli ja hyvä viimeinen kierros siinä hypättiin. Ja sitten Hannu Holopainen neljäntenä 74-92. Aika suuret erot ovat tuossa keihäskilpailussa. Tasoero on huomattavan suuri. Näin Holopainen. Korkea kaari ja 73 metriin putoaa keihäs. Tuolla naisten kuula kilpailussa, vaikka se tynkäkisa olikin, koska siinä oli vain kolme osanottajaa, Asta Hovin pisin työntö oli 18.49 ja sehän on niin kova tulos, että se on 5 sentin päässä Tuula Kiven Suomen ennätyksestä ja tuon Tuulan Suomen ennätys on 8 vuoden takaa. Ja Jussilan Arja on pituuskilpailussa. Aloittajana Arjahan hyppäsi tuonne 6.30 paikki, eli ihan tässä muutama päivä sitten. Ja sain kuulla, että Ringa Ropo ei olisi jostain syystä mukana. Ringa tyytyi siihen 100 metrin kakkostilaa ajalla 11.99, eikä hyppäisi kuulemma pituutta jostain syystä. Paljon yliastuttu oli tuo. Sitten välillä keihäänheittoon. Ja heittovuorossa Gray Christianson, USA. Ja hänellä ei ole kyllä kulkenut oikein hyvin. Kun ennätys on yli 78 metriä, niin hän on saanut vain 71 ja risaa. Kova karjaisu, mutta ei lennä. Mies kuitenkin mittauttaa tuon lyhyen heiton. Ja viimeinen laji, jonka me tässä lähetyksessä ehdimme näyttää. Tietysti näytetään kenttälaji, mutta viimeinen juoksulaji, jonka näytämme, on 3000 metrin estekilpailu. Siinä on ainakin osanottajalistan mukaan hirmuinen määrä osanottajia. Katsotaan sitten, kuinka paljon, aika paljon on jäänyt näköjään pois. Ja Marita, joka voittaa korkeuskilpailu, yrittää toisen kerran metristä 83. Näin floppaa Marita, mutta pudottaa toisen kerran, yksi yritys jäljellä. Ja siitä jysähti estejuoksu käyntiin. Kovasti on osanottaja kato käynyt tähän kilpailuun tämän listan mukaan, mikä minulla on. Joukkue lähtee vetämään Jörgen Salo. 9 juoksia siellä on mukana ja osanottajalistassa on parikymmentä nimiä miltei. Jörgen Salohan on kesän kotimaisen kärkituloksen omistaja ja tuon kärkituloksen hän juoksi muistaakseni Paavo Nurmen kisoissa. On tämän matkan Suomen mestari. Toisena juoksee Timo Etumäki Espoon Tapioista. Jörgen Salo, lupaava nuori estejuoksija, on ykköstilalla. Ja siellä pitäisi myöskin tämä nuorten
MM-mitalistin Arto Kuusiston olla mukana. Katsotaanpa tätä listaa, onko. Ei ole. Ei ole hänkään lähtenyt tähän leikkiin mukaan. Taitaa tulla Jörgen Salon soolojuoksu. Ja otetaan tähän, kun tuo juoksu etenee, niin kolmiloikan täydelliset tulokset. Marzouk Al-Joha, Kuwait, 16 metriä tasa. Toinen Tuomas Sallinen, 15.99. Kolmas Esa Viitasalo, 15.95. Neljäs Timo Keronen, 15.90. Viides Heikki Herva, 15.86. Ja kuudes Jari Aho, 15.40. Yhtään myötätuulitulosta ei ollut, vaan tuuli on tuolla plus yhden ja plus 0,5 sekuntimetrin paikkeilla. Naisten pituudessa leiskautti Teija Raukko. Ensimmäistä hyppykierrosta hypätään. Raukon Teijan hyppy hyväksytty ja sitä mitataan. Siinä Teijan leiskautus vielä hidastettuna 5.84. Ja Jörgen Salo veteiden edelleen kärjessä estekilpailua. Ja on jättänyt jo 10-15 metriä kakkosena olevaa Timo Etumäkeä. Selvät erot ovat estejuoksussa. Tasoero on varsin suuri. Kaksi paikkaa, muistaakseni maaotteluun, on valittu tuo Suomi-Ruotsi maaotteluun. Ja Jörgen Salo on sen toisen paikan omistaja ilman muuta. Ja yhdestä paikasta sitten karsitaan tässä näiden eliittikisojen yhteydessä. En muista, onko Lahdessa ja Lohjalla enää estekisaa mukana. Nämä eliittilajit hiukan vaihtelevat kisasta toiseen. Lisää tuloksia. Seiväshypyssä voiton jakoivat. Siellä siis kolme miestä ylitti tuo 5.52, mutta pöytäkirjaus sitten pudotukset onnistumiset ratkaisivat niin, että Mirro Zalar ja Harri Palola jakoivat voiton molemmilla 5.52. Kolmantena Asko Peltoniemi myöskin 5.52. Neljäntenä Jari Holttinen 5.33. Ja viidentenä, niin neljäs tilakin jaettiin. Saman tilan otti myöskin Ricky Wright USA tuo 5.33. Arja Jussila. Ja nyt uskoisin, että se tulee sellainen 6 metrin leiskautus. Arja on 6.30 tässä ihan lähipäivinä pamautellut. Kyllä, reilu leiskautus, mutta aika reilusti myöskin yliastuttu. Arja on vielä ilman tulosta pituuskilpailussa. Marita Pakarinen, kolmas ratkaiseva yritys. Ainoana naisten korkeudessa enää mukana. 1.80 on voittotulos, ellei Marita tästä pääse. Toivotaan, että menee, koska 5 senttiä ylempääkin on mennyt. 1.88. Ei mene. Ja Marita Pakarisen voittotulos Tampereen eliittikisojen korkeudessa on 1.80. Katsotaanpa, mikä siinä oikein meni vikaan. Oikean jalan pompulla. Ei se paljon ota. Hiukan siinä peffautti kiinni ja sillä siisti. Jörgen Salo jatkaa vakuuttavaa menoaan estekilpailussa. Hän on täysin ylivoimainen. Kakkosena tällä hetkellä on Veijo Rantanen alavuoden urheilijoista. Ja kolmatta paikkaa pitää hallussaan Timo Etumäki Espoon Tapioista. Ja pituuskilpailu jatkuu ekaa kierrosta. Ensimmäistä kierrosta hypätään Satu Asell. Tampereen kisatoverin oma tyttö oli hyppyvuorossa, mutta aika vaatimaton leiskaus. Sinne alle 5.5 metrin. Oli tuo hyppy. Näin Jörgen Salo, joka on tuolta ruotsinkieliseltä Pohjanmaalta. IF Åsarna on miehen seura. Se taitaa olla Kruunupyystä, eli väärin muista tällainen urheiluseura.
ja maalin kohdalla 2 kierrosta jäljellä. Näin. Ja pari kierrosta vielä. Kakkostilalla tällä hetkellä juoksee Veijo Rantanen Alavuuden urheilijoista. Jörgen Salosta oikein reilusti perässä. Marzouk Al-Joha, 16 metriä tasan. Kolmiloikan voitto Kuwaitiin. Tuomas Sallinen kakkonen, Esa Viitasalo kolmas. Sehän oli tasainen kilpailu. Ja otetaan tähän vielä lisääkin tuloksia. Naisten satasen tulokset ja Sisko Hanhijoki oli täysin ylivoimainen, 11.66. Ringa Ropo alitti 12 sekuntia niukasti. Ja juniorien Suomen ennätystyttö 200 metriltä Valkeakosken Tarja Leveelahti oli kolmas. Ja Jörgen Salo painaa etukaarteeseen. Ja maalin kohdalla onkin sitten enää yksi kierros jäljellä. Sinne hiukan päälle 8.30 tämä mies Paavo Nurmen kisoissa juoksi. Ja siellä oli hauska tapa Turun Urheiluliiton järjestäjillä. He lupasivat niin ja niin monta Paavon kuvaa, eli 10 markan seteliä kesän kärkituloksesta. Ainoa, joka niissä kilpailussa Paavon kuvia kalasteli, oli tämä mies. Sai muistaakseni 1000 markan stipendin siellä kesän kärkituloksesta. Mutta tänään ei kesän kärkitulosta kyllä taideta uhata. Takasuoran puolivälissä Jörgen Salo. Ja näyttää siltä, että tuo keihäskilpailukin on hiukan latistunut, kun Korjuksen Tapio tyytyi siihen komean repäisyyn 81-76 ja lopetti tuon keihäheittokilpailun. Myöskin Lorentzen jätti kesken ja niin poispäin. Hiukan siellä miehet sitten säästelevät kai seuraavia eliittikisoja varten. Ja Kimmo Kinnunen myöskin lopetti, joten se oli aika finish homma. 8,5 minuuttia täytti Jörgen Salolle ja vielä 80 metriä matkaa maaliin. Nyt meni kesän kärkitulos umpeen. Päälle 8.40 mennään oikein reippaasti. Mutta voitto eliittikisassa joka tapauksessa tälle IFK-sarnan miehelle, Jörgen Salolle. 8.47 ja hiukan yli oli Jörgenin voittoaika. Siinä Jörgen Salo ja näin meillä alkaa sitten lähetysaika loppua. Ja otamme lisää sitten yleisurheilua jo yli huomenna torstaina Lahden stadionilta kello 19.45. Kiitoksia hyvät katselijat seurasta. Yli huomenna palaamme asiaan yleisurheilun merkeissä.